Meillä on tänään aiheena avun ja tuen tarpeen arviointi osana terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä ja seurantaa. Ja kovin samalla sabluunalla mennään kuin tähänkin asti, joka on tietenkin hyvä asia, koska muutokset vaatii energiaa ja nyt ei käytetä turhaa energiaa siihen miettimiseen, vaan mennään vanhalla turvallisella systeemillä. Nyt ensiksi aluksi meillä on noin 10-15 minuutin puheenvuorot viime pajasta muistivirkistykseksi ja ehkä vähän senkin takia, että päästään sitten kätevästi jatkamaan sit niissä iltapäivän pajoissa. Laitaanko päivi eteenpäin? Noin. Iltapäivän pajat voitte tässä katsoa aiheet. Ykköspajassa, kuinka mahdollistetaan helppo pääsy palveluihin, to Katriina olen minä. Unohdan itsenäinen näköjään esitellä. Katriina Bildjuski, lapset, nuoret, perheet yksiköstä. Teema 2, avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeisen arviointi perhekeskuksessa Marjatta. Tässä. Ja ne on sitten taas tuolla F-talossa, niin kuin viimeiskin oli osa pajoista. Et tullaan lounaan jälkeen tuohon kaikki ja sitten Marjatan kanssa siirrytään sinne. Teema 3, avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi koulussa ja varhaiskasvatuksessa, Susanna. Näin. Mutta käydäänkö itse asiaan saman tien? Ja, viimeksi meillä oli huonoja kokemuksia meidän taukojumpasta. Niin jotta sama katastrofi ei toistuisi, ihminen on oppiva eläin, ja me tehdään tällä kertaa niin, että ei oteta mitään videota, joka ei toimi, ja jouduta sitten innovoimaan taukojumppaa, vaan tehdäänkin niin, että aina kun teillä on halu ja tarve taputtaa, ja varmasti niin jokaisen puheen jälkeen on, niin pongahdatte pystyyn ja annatte seisovat aplodit. Se on puhujalle ihan mielettömän ihana kokemus. Suokaa heille se. Eiköhän me aloiteta. Marjatta, ole hyvä.